Sinne Jokerin fanien tällainen jonkinlainen ultra- tai ääriryhmä onnistui tuomaan muutaman soihdun sisälle ja he myös polttivat ne. Tuliko siellä minkälaisia henkilövahinkoja? Yhdelle henkilölle vissiin tuli pieniä palovammoja käteen, että se ei onneksi sen pahempaa. Eikö tuo aika vaarallinen tilanne sikäli, että pieni tulipalo katsomus välttämättä ei pahaa, mutta jos tulee paniikki? No, se on todella vaarallista, kun näitä tulee. Pääsee tänne sisään, niitä käytetään, koska ne sytyttää herkästi palavat materiaat, vaatteet ja myöskin nuo katsomorakenteet voi syttyä tuleen. Minkälaisiin seuraamuksiin tämä johtaa? No, siihen ottaa sitten kantaa SM Liiga ja Suomen Jääkiekkoliitto, että kyllä varmasti jotain seuraamuksia meillä saattaa tulla. Tapahtumarikaskamppailu päättyy lopulta pelikassin 7-3 voittoon. Ja tässä otteluiden tulokset. Voittajina siis Pelikans, Ilves, JYP, Kärpät ja Tappara jatkoajan jälkeen. Ässien viimeisestä vierasvoitosta on kulunut tänään tasan vuosi. Timo Antila ylsi tänään maailmankapin pisteille ampumahiihdon pikamatkojen maailmankapin osakilpailussa Itävallan Hochfilzenissä. Hän oli kisan 22. Voiton vei Venäjän Dmitri Jaroshenko, joka ampui makuun nollille ja pystystäkin vain yhden sakkokierroksen. Toiseksi tuli Norjan Ole Einar Bjørndalen, joka ampui hänelle harvinaisesti jopa kaksi sakkokierrosta makuulta. Suomalaisnaisten kilpailu kaatui heikkoon ammuntaan, mutta kaikki pääsevät mukaan huomiseen taka-ajoon. Naisten voittaja Ranskan Sandrine Bailly ampui puhtaasti ja otti uransa 17. maailmankapin voiton. Suomalaisten meno oli vaisua pikaluistelun maailmankapin osakilpailussa Hollannin Heerenveenissä. Mika Poutala luisteli 500 metriä aikaan 35-32 ja oli parhaana suomalaisena 10. Pekka Koskela oli 14. Maailmankapin osakilpailun voitti Yhdysvaltain Tucker Fredericks, joka alitti ainoana luistelijana 35 sekuntia. Kansainvälinen autoliitto FIA julkisti kausien 2009 ja 2010 MM-rallin kalenterit. FIAn mukaan rallien kierrätyksen vuoksi vuonna 2010 Suomen osakilpailu jäisi ajamatta. Suomalaiset tahot uskovat, että päätös voi vielä muuttua. Jyväskylässä on maailmanmestaruuksista ajettu vuodesta 1979 ja 7 voittoon ovat yltäneet Hannu Mikkola ja Markus Grönholm. Yle Extralla on menossa miesten salibändin Suomen Cupin finaali. Ja huomenna on iso urheilupäivä. Yle Urheilu välittää huippu-urheilua heti aamupäivästä alkaen. Virpi Kuitunen ja Kalle Palander kilpailevat maailmankapissa ja näytämme myös palloilulajien Suomen Cupin finaalit. No niin, paljon on kaikkea. Ja uutisia aamu 8:00 alkaen. Näkemiin. Eilen täällä kakkosella nähtiin Edvin Laineen Tuntematon sotilas, ja tänään on hiljattain edesmenneen akateemikko Rauni Molberin ohjaaman Tuntemattoman vuoro. Nyt nähtävä elokuva on alkuperäistä valkokangasversiota pidempi TV-versio, johon on lisätty muun muassa henkilökuvia. Molberin versio Tuntemattomasta sotilaasta sai ensi-iltansa vuonna 1985, ja se keräsi silloin teattereihin yli 500 000 katsojaa. Hyvä elokuva.